se tulee kohta tuo päästäinenkin tuossa, vai mikä pääsiäinen se nyt sitten virallisemmin onkaan, niin se on pian juhulan paikka taas suomalaisilla ihmisillä. Mie olen ihmetellyt sitä pääsiäisnoitaa, että miten se jaksaa lentää. Se soitti mulle kerran, että lähes siihen Mauri Hälle kuskiksi, kun hän ei oikein ennen, että hän rupeaa ole niin vanha. Teitä on jaksaa enää lentää sitä kahvipannu sinne luuan persissä kyvissä, niin että no tulee Veikko sillä kyytiin, että kyllä mie saatan mullahan on semmonen rekka, joka lentääpi. Se tykkäsi olla siinä kyvissä ja no ei se mitään, me kerran lennettiin niin pitkä pääsiäislento, että se oli vappu, kun se loppui se lento. Niin vappunahan se on hyvä justi, kun näitä naamareita, niin tämä oli kerran tämä Ben Syskovitsi minun kyvissä, sitä luultiin, että se on vappunaamari. Ja ei se ole mikään tämmöistäkin sattuu sitä. Mie ajattelin, että mie olen se eläkeen, niin tähän myydään nykyään paljon. Siinäkin tarvittaisiin hyvää myyntitykki, joka myisi niin kaiken näköisiä vappunaamareita. Tekisi vaikka tästä minun naamarista muotilla ja pistäisi sen siihen menemään. Niin kyllä sekin vain kaupaksi menisi. Kyllä minä näin arvelen, että se olisi hyvä artikkeli. Ei se ole mikään muuta kuin juhulia vaan ja pyhiä.